MTV, uutiset, viihde, salattujen elämien, juoni, paljastuksia, pariskunnan, lemmen hetki, päätyy someen ja saa jätti yleisön. C-more. Katso salkkareiden seuraavan viikon jaksot ennakkoon. Ensi viikolla salatut elämät jatkuu jännittävin kääntein. Ensi viikolla salatuissa elämissä Jutta muistelee Susulle, kuinka hänen ja Ismon yhteiselo meinasi tyssätä alkuunsa hänen ollessa sotkuisempi kuin Ismo. Jutta päättää pitää sotkuisen luonteensa salassa Aarolta, jotta yhteiselämä ei kärsi. Jutta aloittelee leipomista, kunnes sotkee vahingossa keittiön itsensä ahdistuneeksi. Lietsonnut Jutta anoo hädissään anteeksi antoa Aarolta. Aino saa Akilta moitteita työstään ja päättää skarpata. Hän yrittää todistaa Akille olevansa kelpo työn tekijä, mutta onnistuukin pudottamaan huomaamattaan Mustavaara yhtiön kulku luvan ja avaimet ostoskeskukseen. Karja nolottaa, kun Ulla on nähnyt live-striimissä poikansa ja Sallan seksihetken. Ulla sättii Karja vehtaamisesta Sallan kanssa, mistä Salla suuttuu. Hän kuitenkin innostuu, kun tajuaa seksivideon saaneen suuren suosion somessa ja saa idean. Aino kauhistuu kuullessaan Akilta, että hänen kulkulupansa on käytetty edellisenä iltana konttorilla. Noel löytääkin tutun henkilön nukkumasta Mustavaara yhtiöiden saunasta. Elina yllättää Nellan Toivon vaunujen ääreltä ja saa raivarit. Tapahtumaa todistava Noel huolestuu vaimostaan entisestään. Nella kertoo Lasselle Elinan raivokohtauksesta ja saa Lassen pohtimaan, pitäisikö Nellan lähteä sittenkin Pihlajakadulta. Myöhemmin Elina huomaa Nellan odottelemassa kadun varressa ja meinaa tehdä jotakin harkitsematonta. Susu myöntää Jutalle, että haluaisi nähdä Akia, mutta ei usko tämän olevan
kiinnostunut hänestä. Susun toiveet heräävät salaa, kun hän törmää Akiin, joka kutsuu hänet mukaan taloyhtiön kokoukseen. Susu saa kokouksessa yllättävän ison roolin. Jere, Tomi ja Kiira ilahtuvat, kun Moosen ensimmäinen aukiolopäivä on osoittautunut onnistuneeksi. Toisaalla harmistunut Salla katselee Moosen somepöhinää yhdessä Sindyn seurassa. Jaksot 3969 OS. Karin arvoinen suoritus. 3970. Alkaako tökkiä Nella? 3971. Jutalla on paha tarra. 3972. Susua lyödään talolla päähän. Luen myös. Mä olen pahoillani, mutta Salkkarit-hahmo tekee ripaisevan tunnustuksen aviomiehelleen. Salatut elämät arkisin perjantaina kello 12.30. Jaksot katsottavissa viikkoa ennen C-moressa. Nähdään taas perjantaina tuttuun tapaan.